Hyvää huomenta kaikille ja kiitos järjestäjille kutsusta tulla puhumaan tähän tilaisuuteen. Tämän päivän teemahan on katsoa maailmanmeno niin hyvinkin ajankohtainen. Ja mä tässä omassa aloituspuheenvuorossani niin käsittelen sitä kohtuu laajasti, emme yksityiskohtia taustastani johtuen, niin paneudun kokonaismaanpuolustusnäkökulmaan enemmän kuin laajemmin tähän yleisempään kokonaisturvallisuuteen. Siis aikanaanhan kun kokonaismaanpuolustuskonsepti kehitettiin, se lähti nimenomaan siitä ajatuksesta, että koko yhteiskunnan voimavarat pitää kyetä mobilisoimaan tukemaan sotilaista maanpuolustusta. Sitten tässä matkan varrella sen rinnalle ensin syntyi kokonaisturvallisuuskäsite, joka siis tarkoittaa muitakin kriisejä kuin sotilaallisia kriisejä. Mutta näkökulma on toki ja panottuu tähän kokonaismaanpuolustuksen näkökulmaan. Meillähän on pitkä perinne näissä asioissa. Toisen maailmansodan jälkeen on kehitetty tätä konseptia ja matkan varrella sitten eri kriisien kautta sitä on hiottu. Ja nyt kun katsotaan maailman menoa, niin varmaan tarve taas niin näitä asioita eteenpäin viedä. Jaha, pitää opetella laitteenkin käyttö. Noin. Aloitetaanpa tästä maailman menosta, koska se kuitenkin monella tavalla vaikuttaa siihen, minkälaisiin erilaisiin kriiseihin ja pitää varautua ja millä tavalla niin muun muassa kansainvälistä yhteistoimintaa varautumisen näkökulmasta pitää kehittää. Te olette kaikki aktiivisia ihmisiä ja seuraatte maailman menoja. Ja kyllähän tämä aika on turbulenttia. Tällaisia isoja murroksia maailmassa, niin niitä aina määrävälein tapahtuu. Edellinen oli kylmän sodan päättymisen jälkeen. Silloin mentiin niin turvallisuusmielessä parempaan suuntaan, nyt mennään ihan päinvastaiseen suuntaan. Kansainvälinen järjestelmä on siis murroksessa ja ollaan siirtymässä tällaiseen moninapaiseen järjestelmään, jota tällaista ajanjaksoa aina leimaa geopoliittinen epävarmuus. Mutta joitakin tämmöisiä trendejä on tunnistettavissa tässäkin tilanteessa, puhutaan tästä niin, kansainvälisestä järjestelmästä. Ensinnäkin tietysti läntinen maailma on vähemmän yhtenäinen kuin aikaisemmin, että Yhdysvaltojen ja Euroopan arvopohja on hieman niin kuin eriytymässä ja silloin monenlaiset vaikutukset ja tietysti niin Euroopan ja Yhdysvaltojen niin strategiset prioriteetit on myös jossain määrin eriytymässä. Kaikki tämä tarkoittaa sitä, että niin, tämä järjestelmä ikään kuin alueellistuu ja monenvälisyys heikentyy. Ja kuten me ollaan nähty, niin syntyy yhä enemmän tämmöisiä coalition willing halukkaiden koalitioita niiden valtioiden kesken, joilla on yhteisiä intressejä niiden asioiden suhteen, minkä ympärille sitten se koalitio muodostetaan. No, tämä iso kansainvälisen järjestelmän muutos on vain osa tätä muutosta. Globaali kauppajärjestelmä, joka tietysti se muutos lähtee myös tästä ison järjestelmän rapautumisesta. Sodat, konfliktit, ne vaikuttaa eri tuotantoketjuihin ja logistisiin järjestelyihin ja sitä kautta merkittävällä tavalla niin huoltovarmuuteen. Ja meidän kaikkien taloudet, siis eri maiden taloudet joutuu sopeutumaan yhä epävarmempaan maailmaan. Ja niin kuin on nähty, niin liian suuri riippuvuus tuontienergiasta niin on strateginen haavoittuvuus. Teknologian kehittäminen, siis murrosteknologiat kehittyy sitä vauhtia, että niiden hallinta alkaa olla ihan keskeinen osa kansallista turvallisuutta ja samalla myös tietysti niin puolustuskykyä. Me ei olla nähty tekoälyn eikä kvanttiteknologian vaikutuksia yhteiskuntiin vielä, mutta ne tulee läpileikkaamaan monta asiaa ja katsotaan sitten, niin missä ollaan muutaman vuoden päästä. Ilmastonmuutos, silloin myös turvallisuusvaikutuksia, joita me ei olla vielä siis koettu ja nähty, siis tulee olemaan.
Sitten meidän yhteiskunnatkin on murroksessa, että yhteiskuntien arvopohja on levintynyt ja kun puhutaan polarisoitumista, mä en tarkoita niinkään tämmöistä materiaalista eriarvoistumista, vaan tätä arvopohjan leviämistä ja se tarkoittaa sitä, että hyvin vaikea on niin kuin yhteiskunnissa löytää konsensusta isoista asioista. Turvallisuus on yksi tietysti sellainen asia, joka yleensä yhdistää riippuen, että miltä suunnalta sitä sitten katsotaankaan. Mutta kaiken kaikkiaan niin voisi todeta sellainen, että tämä näyttää siltä nyt tämä tulevaisuus, että vaikka millä tavalla varauduttaisiin, niin pitää tunnustaa se, että niin kaikki uhat ei ole hallittavissa eikä edes helposti tunnistettavissa ja silloin niihin on yhä vaikeampi varautua riskiperusteisesti. Ja tällöin tullaan siihen, että pitää olla kykyä sopeutua niihin tilanteisiin ja toipua yllättävistä tapahtumista. Kun katsotaan tätä varautumista, johon sitten ihan se sotilainen puolustuskin liittyy, niin itse mä jäsenän sitä tämmöisen 3 eri osakomponentin kautta. Ja kaiken tämän pohjalla on tämä kansallinen varautuminen NATO-termein, niin artikla 3, siis kokonaismaanpuolustus. NATO-terminologiassa se artikla 3 sisältää myös siis muunkin kuin sotilaallisen puolustuksen, eli tämän yhteiskunnan resilienssin. Sitten se seuraava kerros on alueellinen yhteistyö, joka ei tarkoita pelkästään sitä, että tietyllä alueella oleva maat tekee yhteistyötä, vaan myös sellaiset maat, joilla on intressiä sillä tietyllä alueella, niin on mukana siinä yhteistyössä. Jos ajatellaan tätä Pohjolaa, niin meille tietysti tärkein viiteryhmä on tässä Pohjoismaat ja sitten niin tuossa Itämeren eteläpuolella olevat maat. Se, mitä tuossa edellisen kuvan kohdalla totesin, niin jos sitä kuvaa kautta peilaa tätä, niin on tietysti selvää, että meidän pitää vahvistaa tuota keskimmäistä palikkaa monestakin syystä. Jos ajatellaan huoltovarmuutta, niin 95% Suomen tavaravirroista kulkee tällä hetkellä Itämeren kautta. On tietysti järkevää, että muitakin yhteyksiä ja niitä pitää nyt sitten eteenpäin viedä, niin kuin kehysriihestä kuultiin, niin niitä ollaan viemässä. Ja nämä pohjoiset yhteydet sieltä Norjan rannikolta Suomen Lappiin, niin ne on tietysti sotilaisen liikkuvuuden ja huoltovarmuuden kannalta niin hyvin, hyvin tärkeitä. Sitten se viimeinen palikka tässä on tietysti tuo Naton puolella kollektiivinen puolustus ja sitten EUlla niin laajempi varautuminen. EUllahan on tällainen varautumiskoalitio ja Natolla oma resilienssikomitea. Et monesti niin, kun puhutaan Naton tekemisestä, niin keskitytään tietysti siihen sotilaiseen puolustukseen, mutta siellä taustalla on myös tämä laajempi resilienssi ja sitä katsotaan Naton puolella tietysti niin, että ne yhteiskunnan toiminnot sitten kriisitilanteessa kykenee sitä sotilaallista niin komponenttia oikealla tavalla tukemaan. Mutta siis kaikkia näitä palikoita pitää tässä muuttumassa maailmassa nyt sitten Suomenkin oikealla tavalla vahvistaa ja eteenpäin viedä. No, meillä on tietysti hyvä perinne näissä asioissa ja tämä meidän kokonaismaanpuolustuskonsepti, joka on kehitetty, niin se on toimiva. Ja se lähtee näistä yhteiskunnan elintärkeiden toimintojen turvaamisesta ja sitten siitä toimintamallista, joka siis perustuu yhteistoimintaan, että on viranomaiset, on yritykset, yhteisöjä, kansalaisia, jotka yhdessä tekevät näiden asioiden eteen töitä. Sitten tämä kansainvälinen osuus, niin aloitetaan EUsta. EU antoi tuossa 2023 tämmöisen Critical Entities Resilience-direktiivin, kriittisen infrastruktuurin, voisi sanoa näin, tai toimialojen niin resilienssin lisäämistä direktiiviä. Ja sitten Suomi viime kesänä teki siitä niin omat kansalliset lait, miten sitä Suomessa toteutetaan, ja nyt sitten
valtionhallinto määrittelee paraikaa sitten eri toimialoille, jotta on 11 näitä eri toimialoja, joita tämä direktiivi koskee, että millä tavalla varautumiseen pitää laittaa lisää panoksia ja sitten he määrittää sitten ne yrityksetkin, isommat yritykset, joille tulee selkeitä velvoitteita sen lain pohjalta, niin näiden asioiden eteenpäin viemiseksi. Ja Natosta jo puhunkin, että heillä on myös tämä resilienssivaatimus, jota kaiken kaikkiaan 7. Sitten EU antoi myös tuon NIS-direktiivin, joka koskee kyberturvallisuutta. Ja Suomessahan on tällä hetkellä siis monta erilaista varautumisselvitystä käynnissä ja näidenkin pohjalta. Ja sitten valmiuslain kokonaisuudistus on myös meneillään. Että paljon on niin kuin liikkeellä tällä alueella, että Suomi on siinä mielessä reagoinut kyllä niin kuin pitääkin. Me ollaan kaikki seurattu Ukrainan sotaa tässä, niin osa vuodesta 14 alkaen, niin kuin tarkemmin jo siitä alkaen, ja nyt sitten vuodesta 20 alkaen olettaisiin, että kaikki niin kohtuu tarkasti. Ja kyllä ne Ukrainan sodan kokemuksetkin tukee sitä olettamista, että yhä vaikeampi on varautua riskiperusteisesti erilaisiin turvallisuusuhkiin ja kriisiin. Ja ukrainalaiset on osoittautunut, että kyky sopeutua, innovoida ja skaalata uusia kyvykkyyksiä niin kuin aiemmin ennakoimattomiin tilanteisiin, niin se on tärkeää. Kriittisen infrastruktuurin suojaaminen on ihan keskeinen osa sitä, mitä he siellä tekevät. Ja kriittinen infra on aika laaja käsite, mutta mä nyt puhun tässä lähinnä niin energiainfrasta ja digitaalisesta infrasta. Ne on kuitenkin sellaisia, jonka varassa niin nykyyhteiskunnat niin pyörii, jos se energiainfra lyödään polvilleen, niin, jota venäläiset siellä on nyt jo 2 vuotta hyvinkin niin kiivaasti tehnyt, niin se pikkuhiljaa lamauttaa koko yhteiskunnan. Ja myös asevoimatkin he tarvitsee energiaa, kun sitä taistelua käy, niin se on ihan keskeinen kohde. Toinen on sitten digitaalinen infra ja kommunikaatio, jos ei se toimi, niin se yhteiskunta myös lamautuu hyvin nopeasti. Ukrainalaiset suojaa kriittistä infraa passiivisen keinoin ja aktiivisen keinoin, mikä on tietysti ihan luontevaa. Eli passiiviset on kaikkia rakenteellisia toimia, verkon hajauttamista, eri energialähteiden käyttöä. Heilläkin on siis tarve lähteä vihreäseen siirtymään jo ihan tämän kriisinkin pohjalta, koska mitä useampi energia lähtee, niin sen resilientimpi se järjestelmä on. Aktiiviset keinot on sitten niin ilma- ja ohjuspuolustusta, mutta ei niistä tässä puhuta. Tietysti kyberturvallisuus on osa tätä kriittisen infran suojaamista. Suomessa 90% kriittistä infrasta on yksityisten yritysten omistamia ja operoimia. Ja se on niin kuin iso prosentti ja on selvää, että jos tässä niin valtionhallinto ja yksityiset yritykset ei oikealla tavalla sitten näitä asioita eteenpäin vie, niin silloin me ei oikealla tavalla varauduta niin tähän kaikista vaativampaan tilanteeseen. Kyllä Suomella on mahdollisuus olla tässä niin kriittisen infran niin passiivista suojaustoimien edelläkävijät. Meillä on hyvä viranomais- ja yritysten yhteistyö ja meillä on sellaista teknologista osaamista, että meillä on siitä varmasti annettavaa. Ja näitä kriittisen infran suojaamiseen liittyviä erilaisia, puhutaan nyt hankkeista, niitä on kyllä Suomessa nyt sitten vireillä ja se on hyvä asia. Ukrainan sota on myös osoittanut sen, että tämmöinen teknologinen etu on niin kuin rajallinen. Silloin sodan alkaessa niin molemmilla puolella oli tietyt järjestelmät käytössä, mutta kun sota on edennyt, niin teknologian kehityksen myötä niin koko ajan tämmöinen ase- ja vasta-ase kehitys menee nopeissa sykleissä eteenpäin. Ja se, että miten siitä kumpikin osapuoli pärjää, niin siihen vaikuttaa se innovaatiokyky ja teollinen kapasiteetti.
Mä käyttäisin tästä kokonaisuudesta niin tällaista termiä kuin teknologinen resilienssi. Että yhteiskunnan pitää olla teknologista resilienssiä, jotta he pystyy oikealla tavalla niin sitten adaptoitumaan ja sopeutumaan yllättäviäkin tapahtumiin. Eikä pelkästään näihin sotilaallisiin kriiseihin, että voi olla muitakin, jossa me tarvitaan samalla tavalla sitä teknologista resilienssiä. Ja tässä yleisössä täällä on paljon sellaista väkeä, jotka edustaa just niitä tahoja, joilla on kyky tätä asiaa niin eteenpäin viedä. Eli PK-yritykset, startupit ja skaalautuvat yritykset, joilla on siis siviilialan syvä teknologia taustaa ja sitä kautta sitten niin pystyy nopeastikin toimimaan erilaisia kriittisiä kykyjä, tarvittaessa siis asevoimille tai puolustusvoimille, mutta muillekin toimijoille. Ja ukrainalaiset on kyllä osoittanut, että heillä on tämä kyky ja moni maa hakee nyt heiltä sitten oppia ja kyllä meidänkin on syytä niin nöyrästi niin niitä oppia, mitä sieltä on saatavissa, niin hyödyntää. Natossakin kyllä jo tunnistetaan se, että niin puolustusteollisuuden kapasiteetti, toimitusketjujen resilienssi ja tällaiset kriittiset teknologiat on niin kuin keskeinen osa sitä artikla 3, eli sitä kansallista puolustuskykyä. Ja tämä tarkoittaa tietysti sitten puolustusteollisuuden yrityksessä sitä, että sen lisäksi, että pitää niin kuin kyetä tuottaa suorituskykyisiä järjestelmiä, niin tämmöinen luotettavuus, toimitusvarmuus ja kyky skaalata tuotantoa tarvittavassa niin on niitä asioita, joita nyt sitten eri maat ja niiden asevoimat odottaa. Mutta tämä yhtälö ei ole helppo, koska perinteisesti sotilaallisia suorituskykyjä on aina kehitetty hyvinkin tällaisessa ajattelusta, että se tuote pitää olla 100% valmis ennen kuin se otetaan käyttöön ja se on testattu ja niin edelleen ja näin poispäin. Se mitä ukrainalaiset tekee, niin ne vie sinne kentälle sotatoimien järjestelmiä, jotka on niin kuin technical readiness level 5, eli täällä on insinöörien joukossa, niin se on 1–9 nämä eri technical readiness levelit, niin 5 riittää niille, sitten siellä se loppukäyttäjän kanssa iteroidaan ja annetaan palaute sille teollisuudelle ja sitä kehitetään eteenpäin. Tämä maailman ja teknologian kehitys menee niin nopeasti, että jos tämä vanha malli, että odotetaan, että se on 100% valmis, mennään sillä, niin se on todennäköisesti outdated, siis vanhentunut jo se järjestelmä ennen kuin se on siellä rintamalla niissä teknologisesti vanhentunut näissä murrosteknologiaan perustuvissa järjestelmissä. Eli kyllä Suomessakin niin ketterämpiä lähetystapaa tarvitaan ja se on käynnissä, että Puolustusvoimat on perustanut tämmöisen innovaatiotoiminnon ja tekoälykeskuksen ja sitten Puolustusvoimien ulkopuolella on erilaisia hankkeita, niin kuin Define, jossa täälläkin on edustus, jolla tätä innovaatioasiaa ja sitä, mitä tässä äsken kuvasin, mitä ukrainalaiset tekevät, niin viedään eteenpäin. Mutta jotta tämä olisi mahdollista, niin kyllä Suomessa pitää regulaatiotakin tarkastella. Sitä ollaan tekemässä siellä, mä tiedän sen, mutta niin aika hitaasti ne on tietysti edennyt, mutta niin kuin aina, niin jos pitää esimerkiksi lainsäädäntöä muuttaa, niin se vie oman aikansa. Sitten mä kyllä näiden murrosteknologioiden osalta harkitsin sellaistakin vaihtoehtoa, että niin, oli se sitten Puolustusvoimat, Rajavartiolaitos tai pelastuspalvelu, kuka tahansa, niin liisasi niitä järjestelmiä. Ja silloin ne yritykset saisi sitä kassavirivaa ja kykenisi kehittää niitä edelleen ja sen loppukäyttäjän kanssa. Ja se järjestelmä ei ole kuitenkaan sen loppukäyttäjän niin inventaario ikään kuin sillä riskillä, että se voi vanheta aika nopeasti. Tällä tavalla niin tätä voisi viedä eteenpäin, mutta niin, valtionhallinto yleensä jäykkä, että katsotaan eteneekö nämä leasing-asiat, mutta kyllähän nytkin liisataan jo jossakin maissa niin monitoimihävittäjiä, niin voisi olla ihan järkevää, että dronejakin voisi liisata ja sitä kautta niin kehittää niitä eteenpäin. EU ja Naton puolella on monta erilaista niin työkalua, joilla pyritään tätä innovaatiosykliä nopeuttamaan, että saadaan nopeammin niitä tuotteita, näitä tuotteita, mitkä perustuu murrosteknologian käyttöön, niin sinne eri asevoimille.
Ja niitä on niin lukemattomia, ne ketkä ne on paneutunut, niin tietää, että siellä on paljon ja ne yritykset, jotka näissä asioiden kanssa työskentelee, niin kannattaa kyllä paneutua niiden sekä EU- että Naton puolen eri työkaluihin, joista siis rahoitustakin on saatavilla. No, viime vuoden Naton Haagin huippukokouksessahan jäsenmaat sitoutuivat tähän 5% PKT-prosenttiin puolustusmenoissa, siis 3,5 suoraan puolustukseen ja 1,5 sitä sotilaallista puolustusta tukeviin toimintoihin. Mä nyt siteeraan sitä, miten se on sinne huippukokouksen niin loppudeclarationiin kirjattu. Ja tämä 1,5 siis sisältää muun muassa kriittisen infrastruktuurin suojaamisen, verkkojen puolustamisen, siviilivalmiuden ja sietokyvyn varmistamisen, innovoinnin ja puolustusteollisuuden perustan vahvistamisen. Suomen PKT, kun katsotaan, niin tämä on noin 4 miljardia euroa, tämä 1,5% näihin asioihin. Ja Suomessa ei ole kauheasti käyty keskustelua siitä, että mitä tämä on, mutta minulla on se käsitys, että ajatus on se, että se on tällä hetkellä tavallaan sisällä jo siellä valtionhallinnon eli ministeriöiden ja virastojen budjeteissa tämän meidän niin kokonaisturvallisuusmallin kautta. Tässä on se riski, jos tällä mennään, että ne on kaikki siellä sisällä, että tässä ei välttämättä tapahdu mitään uudistumista joidenkin asioiden suhteen, vaan se raha menee ikään kuin, perinteisiin käyttötarkoituksiin. Mutta katsotaan sitten mitä vuoden päässä, kun on vaalit ollut ja uusi hallitusohjelma, niin lukeeko siellä jotain tämän suhteen. Nyt on sitten aika, hei teidänkin puhua tästä niille poliittisille päättäjille tästä asiasta. Mutta tämä innovointi on siis erikseen siellä deklaraatiossa, että sitä kautta pitäisi niin julkistakin rahaa tulla. Toki tällä hetkellä siellä Natossa varmaan määritellään tarkemmin tämä 1,5, mitä se on, koska se toinen puoli 3,5 on tosi tarkkaan määritty, mitä siihen voi laskea. Ja ensi kesän Turkissa pidettävä huipparin yhteydessä voi olla, että siihen tulee tarkempi määritelmä, että sitten olemme viisaita, mitä tämä on. Mutta fakta on siis se, kun katsotaan Suomen valtion talouden tilaa, niin kyllä se poliittinen ohjaus tulee olemaan sellainen, että jos tähän innovaatioon laitetaan rahaa, niin se menee kaksoiskäyttötuotteisiin, koska sen pitää sen rahan siis poikia muutakin kuin sitä kovaa sotilaalliseen puolustukseen liittyvää innovaatiota ja teknologiaa, vaan laajemmin palvella tätä Suomen talouden kasvua. Mutta tähän loppuun pitää tästä asiasta sanoa se, että tietysti yritysten pitää tehdä myös TKI-panostuksia, että se on ihan keskeinen asia. Ja kyllä valtionhallinto joka tapauksessa sen budjetin sisään tulee lisäämään tämän TKI-panostusten määrää. No, varautuminen kaiken kaikkiaan, niin se on siis laaja käsite ja perinteisesti on aina ajateltu, että se on, jos mietitään huoltovarmuuttakin, että se on varastoja ja sitä, että saadaan kriittistä materiaalia ja komponenttia varmasti, mutta kyllä tämä maailma on sellainen, että se varautuminen on myös se, että meillä on oikeanlainen ymmärrys näistä teknologioista, pitää olla alustataloutta, pitää olla kykyä hyödyntää tekoälyä, kvanttiteknologiaa ja sitä kautta luoda sitä laajempaa pohjaa sitten yllättäviin tilanteisiin. Tähän loppuun otan kuitenkin sitten pikkasen tämän teknologisen puolen ulkopuolelta niin sen kaikkein tärkeimmän asian. Että kyllä se sitten viime kädessä niin tämä yhteiskunnan niin kuin henkinen resilienssi niin kuin yhteiskuntatasolla ja yksilötasolla, niin ne on kuitenkin ne asiat, jotka sitten määrittää, miten vaikeissa tilanteissa pärjätään. Ja tähän yhteiskunnalliseen resilienssiin, niin siihen tietysti liittyy koulutustaso ja tämmöinen yhteisöllisyys, koheesio. Ja kyllä Suomessakin on havaittavissa tätä polarisointikehitystä, että se on ehkä meillä se suuri riski, jos tämä meidän koheesio heikkenee, niin sitä kautta sitten rapautuu moni asia. Ja sitten yksilötasolla täytyisi tarkoittaa se, että on oikeanlainen tahto siellä niin näiden asioiden tekemiseen ja kyky sopeutua ja oppia sitten uutta näissä ennakoimattomissa tilanteissa. Ja kaikkea lähtee siitä, että mahdollisimman moni suomalainen kokee Suomen niin puolustamisen ja varautumisen arvoiseksi, jos
joukko suurenee, joka ikään kuin ei ole jollain tavalla oikealla tavalla kiinnittynyt yhteiskuntaan, niin kyllä se sitten tulee olemaan meille niin haasteellista tämä eteenpäin meno näissä asioissa. Kiitoksia.